pitkä kuin kytki, ei vaan. Kato sähkökäsijärä mennä aina kuin kammin päällä, mutta kytki ei toimi. No, mitä on just höstys sieltä, mutta pyöritelle enempi. Siitäkö sä saat 10 sekunnin sakon? Sutimisesta varmaan. Sutimeen ja se 1-2 nappasi kiinni. Taattaa olla huolto keikampaa. Niin se kannattaa leikkiä siellä harjoituksessa niin, että pyöritellä sitä. Minä en sitten maksa sitä. Basically.